kotona pärehöylä ja siinä lähellä rantaa oltiin tuota saaristolaiset ja muukki, niin teetti päreitä paljon. Kakaran, se oli vähän semmoinen keliuhomma, kun joku tuli tuo tuommoinen rääkipaatillinen pärepölkkyä rantaa, niin tiesillä joutuvas noukkimaan päreitä koko ehtooksi. Niin. Ja se, sillä oli sitten vielä semmoinen vitsi, että kun se oli vähän semmoista niin puolis salasta sitten ei paljon niin kerrottu ja ei se nyt kakana sitä ymmärtänyt, mistä oli kysymys, mutta kumminkin aisti se ilmapiiri, että tässä on jotain. Ne oli semmoisia yleensä ne kalastaja ja pärepuut, että ne oli kato tuolta napattu yhtiö uittohommista, parhaat puut, mistä tuli hyviä päreitä. Tämä Saaristo Svenne oli siellä sitten kauppias. Joo, Svenne. Niin, karamelleja ja limunaadia ja kaffetta ja mitä siellä oli kaikkia. Joo, semmoista niin. Se oli, mutta hän oli aikaisemmin ollut ennen sotaa, niin oikein niin jonkunmainen sekatavarakauppa. Saaristo Svenneksi sanottiin, mutta kai se Svenne oli oikeastaan, niin hän piti semmoista pientä kauppaa siellä Keikveden puolella ja kalasteli. Sitten tietysti hiukan lisäksi oli vanha poika. Ja se oli semmoista tupakkakauppaa, jotain karamelleja, mitä hän sitten oli. Ja taisi joku jauhopussia, sokeria, pussia semmoista. Ei sillä mitään myymälähuonetta ollut eikä mitään. Siinä keittiössä siinä tehtiin sitten semmoista pientä bisnestä. Se on niin vanhaa juttu, että mä en ole sitä kauppatoa, mutta kyllä me siellä nuijapoikana oltiin siellä. Niin hän näytteli niin kaikkia vanhoja. Semmoisia tupakka-askeja, mistä ei enää ollut enää tietoakaan meilläkään ollut. Ne oli jostain 20-30-luvulta semmoisia laatikoita, tupakkalaatikoita ja kaiken näköistä. Hän oli Tuuloksen tukkukaupan asiakas ja sieltä paatilla tuotiin tavaraa. Ja siinä oli semmoista tavaraa, mitä silloin tarvittiin. Ja siellä sitten 77 sanottiin leikkeleitä ollut.